Terve taas. Aika avata 14. päivän luukku. Katsotaan mitä tänään löytyy. 10-millinen hylsy. No niin. 10-millisen väri on keltainen. Eipä siinä ihan hirveästi ihmeellistä kerrottavaa ole. Hyvä. Yleishylsy ja näyttää siltä, että tämän sarjan hylsyt on nyt kaikki kerääntynyt täyteen. Eli tässä aika hyvällä mallilla alkaa jo olemaan meidän työkalujen kerääntyminen. Ei muuta kuin jännittämään, mitä muuta sieltä vielä löytyy. Ja hei, jos sulla on vielä joululahjoja ostamatta, niin muista, että meillä on näitä Veran työkaluja myynnissä, myös loistavia työkalusettejä. Nämä sopii todella hienosti lahjaksi kenelle tahansa, joka arvostaa hyviä työkaluja. Tai ihan pelkkiä irtokärkiä omaan käyttöön. Oikein hyvää lauantai jatkoa. Morjes!